Kiitos paljon. Toivottavasti kuuluu ja näkyy hyvin ja hyvää kesäpäivää kaikille. Me on Hämäläisen Sonja Nuorten Akatemialta ja työskentelen meillä projektipäällikkönä. Mikäli Nuorten Akatemia ei ole joillekuille organisaationa tuttu, niin me ollaan nuorten osallisuuden asiantuntijaorganisaatio. Ja meidän tarkoituksena on tukea projektien ja hankkeiden muodossa kaikkia nuorten parissa toimivia ammattilaisia ja organisaatioita siinä nuorten osallisuuden vahvistamisessa ja osallistumisen mahdollistamisessa. Me tehdään yhteistyötä oikeastaan ihan kaikkien sektorien ja kaikenlaisten toimijoiden kanssa, eli esimerkiksi koulujen, nuorisotyön, järjestöjen, julkisen sektorin ja yritysten, eli vähän kaikkien kanssa yhteistyössä hankkeita toteutetaan. Ja nämä pelihanketoiminta ja siihen liittyvät palvelut on kyllä jatkuvasti kasvava osa meidän toimintaa, eli varsinkin tässä viimeisen 5 vuoden sisään on kasvanut semmoiseksi, että monesti lähestulkoon puolet meidän käynnissä olevista hankkeista sisältää jollakin tapaa pelillisyyttä tai sen hyödyntämistä niissä hankkeiden toiminnoissa. Tässä kivoja pelikuvia eri meidän pelihankkeista. Vähän niin kuin tästä näkökulmasta, että kaikki meillä Nuorten Akatemialla kehitettävät pelit ja pelilliset ratkaisut on sellaisia, että ne on jollakin tapaa hyötypelejä, joissa on joku tarkemmin määritelty niin kuin yleisesti kasvatuksellinen tai pedagoginen tavoite, eli tämmöiseen vähän niin kuin vapaa-ajan toimintaan ja nuorisotoimintaan ne ei pelejä ja pelillisyyttä kehitetä, mutta toki voitaisiin olla mukana semmoisissa projekteissa ja toiminnassa, missä tätä nuorten osallisuutta pyritään vahvistamaan esimerkiksi johonkin peleihin kytkeytyvässä nuoriso- tai niin kuin vapaa-ajan toiminnassa. Ja tämä osallisuus on tietysti vahvasti kaiken meidän työn taustalla, joten se näkökulma tässä aika vahvasti varmasti on tässä mun puheenvuorossa esillä. Ja viime vuosina me ollaankin erityisesti panostettu osallisuuden kehittämiseen näiden meidän pelikehittämisprosesseissa. Ja pohdittu jatkuvasti jokaisessa uudessa hankkeessa, pohditaan sitä, miten nuorten osallisuuden eri tasot voisi vielä paremmin toteutua siinä projektitoiminnassa ja aidosti nuorten kädenjälki näkyä niissä kehitettävissä ratkaisuissa. Ja tässä esimerkkinä varmasti monta kertaa nyt tuun mainitsemaan meidän Pela-hankkeen, joka me toteutettiin lasten ja nuorten säätiön ja Saku ry:n kanssa vuonna 2020-2022. Kauhea vuosiluku sanoo. Mutta parisen vuotta sitten toi hanke päättyi ja siinä kehitettiin näissä valokuvissa tuossa vasemmalla puolella näkyvä Hobika-lautapeli. Meillä oli siinä tässä siis 3 rinnakkaista pelikehittämisprosessia, joissa nuoret vahvasti osallistuivat näiden hyöty- ja oppimispelien kehittämiseen. Ja tämä nyt oli semmoinen projekti, minkä pohjalta me alettiin Nuorten Akatemialla tosi vahvasti mallintaa meidän omaa pelilabramallia, mitä me nykyään kaikissa hankkeissa, jos pelejä ja pelillisiä ratkaisuja kehitetään, niin hyödynnetään tätä pelilabramallia siihen nuorten osallistamiseen pelikehittämisessä. Jos oikealla puolella pari kuvaa sitten meidän viimeisimmästä Vainua viherpesuhankkeesta, mistä puhuin jonkun verran viime vuonna kesäpäivillä, missä pakopeliä kehitettiin yhdessä nuorten kanssa. Yhteiskehittämisestä yleisesti, niin se on kyllä tosi keskeinen menetelmä nuorten osallisuuden ja vaikuttamismahdollisuuksien edistämisessä. Meidän peliprojektien kohdalla se tarkoittaa sitä, että nuoret osallistuu tosi aktiivisesti pelien suunnitteluprosessiin ja monissa eri rooleissa. Esimerkiksi pelisuunnittelijoina ja pelisisältöjen tuottajina ja tietysti arvokkaasti pelitestaajina, jotta saadaan sitä kohderyhmäkokemusta ja palautetta kehitettävistä menetelmistä. Ja tämmöinen lähestymistapa tietysti varmistaa, että se peli on käyttäjälähtöinen ja ne nuorten tarpeet ja toiveet tulee aidosti huomioiduksi siinä kehitettävässä menetelmässä, että sitten koko sen prosessin ajan. Ja yhteiskehittämisen kautta osallistuvat nuoret pääsee kokemaan, että he on aidosti osallisena ja mukana sen projektin kaikessa vaiheessa, mikä sitten taas lisää heidän tunnettaan niin kuin omistajuudesta siihen kehitettävään tuotteeseen tai palveluun ja siihen lopputuotokseen ja sitoutumista siihen lopputuotokseen.
ja nämä prosessit antaa nuorille mahdollisuuden vaikuttaa ja nähdä konkreettisesti oman panoksen tulokset. Se on tosi konkreettista tietysti siinä määrin, että näissä yleensä kehittyy joku valmis peli, joka on pelattava tuote. Ja vielä joku, monesti joku tosi konkreettinen tuote, käsin kosketeltava niin kuin lautapeli tai pakopeli. Ja sitten vahvistaa heidän motivaatiota ja aktiivisuutta osallistua, kun näkyy, kuinka se valmis tuotos siinä niin kuin ihan konkreettisesti valmistuu. Ja yhteiskehittäminen edistää vuorovaikutusta ja yhteistyötä myöskin eri osapuolten välillä sekä näiden nuorten kesken että nuorten ja ammattilaisten välillä. Silloin kun nuoret työskentelee yhdessä ammattilaisten ja muiden sidosryhmien kanssa, niin he oppii arvostamaan toistensa näkemyksiä ja taitoja, ottamaan toisiaan paremmin huomioon ja vahvistamaan sitä yhteisöllisyyden tunnetta siinä oman ryhmän kesken ja siinä omassa lähiyhteisössä ja rakentamaan luottamusta eri toimijoiden välille ja rakentamaan luottamusta siellä nuorten ryhmän keskinäisesti, että myös sitten niihin osallistuviin aikuisiin. Tässä noissa dioissa on tuommoisia suoria lainauksia, niin nämä lainaukset on siis tästä Pelaa-hankkeen lautapeliprojektiin osallistuneet nuorilta. Me pidettiin heidän kanssaan tämmöinen arviointityöpaja, jossa arvioitiin sitä, että kuinka se pelikehittäminen sujuu ja miten se ryhmäprosessi heidän kokemuksensa mukaan meni. Nämä on nuorten kokemuksia siitä, että miten projekti sujui. Yleensä silloin, kun otetaan nuoria mukaan siihen varsinaiseen pelin kehittämiseen, niin itse ainakin koen, että niin luova ja idearikas tyyppi kuin koen olevanikin, niin monesti niitä huomattavasti luovempia, innostavampia ja jännempiä ratkaisuja tulee niiltä nuorilta, varsinkin silloin, kun luodaan semmoinen ideoiva ja luova ja avoin ympäristö, jossa nuoret uskaltaa esittää omia ideoitaan ja uskaltaa heittäytyä siihen ideointiin, niin monesti sinne tulee semmoisia uusia luovia näkökulmia siihen pelikehittämiseen, jota aikuisten olisi ehkä vaikeampi keksiä. Ja tämä sitten monipuolistaa huomattavasti sitä kehitysprosessia ja voi johtaa innovatiivisempiin ja kiinnostavampiin lopputuloksiin. Nämä meidänkin hankkeessa kehitetyt pelit, esimerkiksi pakopelit ja lautapeli, ja sitten ollaan tehty Seppo-alustoille digitaalisia pelejä, niin todennäköisesti ainakin omissa projekteissa lopputulos on ollut hyvin erinäköinen kuin mikä se mun ennakko-olettamus on ollut siinä kohtaa, kun me ollaan lähdetty sitä peliä kehittämään, mutta myöskin paljon kiinnostavampi, paljon luovempi, paljon enemmän alatikon ulkopuolelta ratkaisuja, monesti myöskin semmoisia ratkaisuja, että me ollaan ehkä niin kuin pelikehittämisprosessin aikana pohdittu, että mitenkään ihmeessä me lähdetään tätä valmiiksi peliksi muotoilemaan, mielenkiintoiseksi peliksi ja opettavaksi peliksi. Että tuossa meidän viimeisimmässä Vainuan viherpesuhankkeessa, missä kehitettiin viherpesua käsittelevä pakopeli ja nuoret tosi vahvasti osallistuivat pelin konseptointiin. Ja oikeasti siitä lopputuloksesta tulikin hyvin nuorten näköinen, niin siinä esimerkiksi pelin käsittelemät aiheet. Pelin aiheena on se, että tutkitaan viherpesua tekevää yritystä. Niin se nyt ehkä olisi ratkaisu, joka olisi tullut meille aikuisinakin mieleen, mutta se, että siinä tämmöinen vahva niin kuin visuaalinen ja materiaaleihin liittyvä teema on se, että se yritys valmistaa lasten elintarvikkeita. Oli nuorten idea, ja sitten he kävi ideoimaan, mitä nämä materiaalit voisi olla, minkälainen voisi olla lasten ruokayrityksen visuaalinen ilme, että miltä se niin kuin peli näyttää ja minkälainen vaikutelma siitä tulee, mitä kaikkea niin kuin lapsille suunnattuja elintarviketuotteita siellä materiaaleissa käsitellään, niin oli täysin nuorten kehittämä idea. Ja sitten myöskin se, että siellä pakopelissä yhtenä vahvana elementtinä oli kokous. Ja tämä oli nuorten valitsema aihe myöskin. Ja me lähdettiin työparin kanssa miettimään, että miten me saadaan kokous mielenkiintoiseksi ja innostavaksi, ja miten me niin kuin sidotaan se tähän pelin kontekstiin ja tarinaan oikeasti niin kuin mielekkäällä ja perustellulla tavalla.
Ja kyllähän me yhdessä nuorten kanssa yhteistyössä myöskin ne ratkaisut löydettiin, että se kokous on meneillään koko ajan siellä taustalla ja se on se, mikä luo tavallaan semmoisen pienen aikapaineen tai jännitteen siihen, että ennen kuin tämä kokous päättyy, on paljastettava yrityksen johdolle, että tämä tuleva markkinointikampanja tulee sisältämään viherpesua, jotta he ei tee vääriä ratkaisuja. Eli tämä oli niin kuin, nuoret heitti meille haasteen, jonka otimme vähän jännittyneenä vastaan, mutta olimme varmoja siitä, että kun lopputulos löydetään ja meillä on tärkeää, että siis nuorten valitsemat ratkaisut siellä pelissä tulee olemaan läsnä vahvasti. Ja osallistuminen pelikehittämisprosessiin niin, vahvistaa todella, todella monenlaisia taitoja. Et niin hirveän monia taitoja pystyy hyödyntämään osana pelikehittämistä. Ja siinä oppii tietysti tämmöisiä niin kuin todella tärkeitä yleistaitoja, niin kuin projektin hallintaa, tiimityöskentelyä, vuorovaikutustaitoja, ongelmanratkaisutaitoja ja luovaa ajattelua, jotka on tosi tärkeitä niin arjessa ja oman elämän hallinnassa kuin vaikka opinnoissa ja työelämässäkin, mutta sitten myös hyvin tarkkoja taitoja, että jos omaksuu semmoisen roolin siinä pelikehittämisprosessissa ja tilaa kokeilla ja opetella uutta, niin siellä pystyy sitten myöskin hyvin tarkkoja uusia taitoja oppimaan, niin kuin esimerkiksi vaikka no voisi olla esimerkiksi vaikka jotain todennäköisyyslaskentaa pelimekaniikkojen suunnittelussa, tai jos joku haluaa projektin puitteissa oppia tekemään graafista suunnittelua tai vaikka opetella koodaamaan, niin tämmöisiä tarkkoja alakohtaisia taitojakin siellä voi tietysti harjoitella. Ja tämä oppimiskokemus on arvokas ja voi tukea näitä nuorten henkilökohtaista kasvua, kuten sitten myöskin ammatillista kehitystä pitkällä aikavälillä. Ammattilaisina meidän tulisi aina tietysti pyrkiä madaltamaan nuorille tai kelle tahansa kohderyhmille kynnystä osallistua mukaan toimintaan. Ja sitä pyrkii madaltamaan tekemällä siitä prosessista mahdollisimman helppoa osallistua ja innostavaa osallistua valitsemalla semmoisia hauskoja ja kivoja menetelmiä ja työskentelytapoja, jotka helpottaa ja madaltaa kynnystä, jos ei ole yhtään kokemusta pelien suunnittelusta aikaisemmin, tai vaikka ei pelaisi edes paljon, jos ei ole paljon kokemusta ja ymmärrystä peleistä. Tietysti tärkeää on myös huolellinen fasilitointi, että se työskentelyn ohjaus tukee sitä nuorten toimintaa, ja sitten saa riittävästi tukea ja ohjausta siihen työskentelyyn itsessään ja myöskin vuorovaikutukseen muiden kanssa. Meillä varmasti kaikilla on kokemusta siitä, että projekti, työskentely ja tiimissä työskenteleminen ja vuorovaikutus muiden ihmisten kanssa voi olla haasteellista, niin ihan sekin, että siihen tarvitaan tukea, varsinkin jos tehdään jotain uutta ja vähän monimutkaista asiaa, niin nuoret ja varmasti aikuisetkin monesti tarvitsevat siihen vuorovaikutukseen tukea. Ja hauskuus ja haasteet oikeassa suhdassa lisää motivaatiota ja sitoutumista pelin kehittämiseen, se, että itse olen ainakin monesti niin kuin sysännyt kaikki ne kivat tehtävät nuorille ja sitten sen semmoisen tylsän ja tosi hankalan taustatyön pääsääntöisesti sit hoitanut itse. Ja tietysti haastetta pitää myös olla, että se flow-tila ei motivoi ainoastaan peleissä, vaan motivoi myöskin siinä työskentelyssä, että jos se työskentely on sopivan haastavaa, ei aivan liian vaikeaa, mutta ei aivan liian helppoakaan, niin sitten tietysti motivoi työskentelemään sen pelin parissa. Monenpuolisia osallistumisen tapoja olisi hyvä tietysti aina tarjota, jotta kaiken tyyppisillä ihmisillä ja kaikenlaisilla suunnittelijoilla olisi mahdollisuus osallistua, käyttää esimerkiksi sopivassa suhteessa ja myöskin osallistujien omat toiveet huomioon ottaen sekä työryhmätyöskentelyä että itsenäisen työskentelyn vaiheita. Ja semmoisia monipuolisia menetelmiä ja harjoitteita, jotka tukee erilaisia ajattelijoita ja erilaisia oppijoita työskentelemään. Ja monenlaisia tapoja ilmaista omat mielipiteet ja ideat, että olisi mahdollisuus kertoa niitä ideoita. Sen lisäksi kerrotaan suullisesti, niin kertoa kirjoittain.
havainnollistaa kuvallisesti omia ajatuksia ja omia mielipiteitä siinä pelikehittämisprosessissa, järjestää erilaisia äänestyksiä sopivissa vaiheissa, käyttää esimerkiksi digitaalisia välineitä osallistumiseen, jos jollekulle kasvokkain osallistuminen on haastavaa, mutta haluaisi olla mukana. Sekä sitten ryhmätehtävien teettäminen, että antaa tällaisia niin kuin ryhmäläksyjä tai ryhmätehtäviä, esimerkiksi havainnointitehtäviä tai analysointitehtäviä niille ryhmille. Aina pitäisi tarjota myöskin mahdollisimman paljon mahdollisuuksia tehdä valintoja. Silloin kun nuoret saa tehdä valintoja jossakin prosessissa siihen osallistuessaan, niin kuin tehdä valintoja omaan harkintaansa perustuen ja omaksuu itselleen mielekästä roolia siinä projektissa, niin silloin he kokee, että heillä on oikeasti vaikutusmahdollisuuksia ja vastuuta, mikä tietysti vahvistaa sitä minäpystyvyyden kokemusta ja lisää sitoutumista ja aktiivista osallistumista, kun he tuntee, että heidän päätöksellä on todellista merkitystä siihen prosessiin. Ja se vahvistaa tietysti myös kiinnittymistä siihen ryhmään ja merkityksellisyyden tunnetta siinä projektissa ja ryhmän jäsenenä. Ja jos tarkoituksena on, että nuoret ideoivat ja tekevät mahdollisimman paljon itse, niin kuin monissa meidän peliprojekteissa on, niin huolena tietysti saattaa olla, että mikä on sopiva määrä vastuuta ja ajatuksena se, että no, et tästä asiasta ei voi kuitenkaan antaa kaikkea vastuuta niille nuorille itselleen, niin sopivia ratkaisuja voi olla esimerkiksi sen vastuun palasteleminen ja sitten siihen niin kuin ideointivaiheeseen painottaminen. Että on tärkeää, että sen niin kuin nuorten ajatukset ja näkemykset kuitenkin saadaan jollakin tapaa paperille, vaikka joku ammattilainen viimeistelisi. Esimerkkinä vaikka tuon meidän pelaahankkeen lautapelin visuaalinen ilme. Sinne toteutettiin esimerkiksi sillä tavalla, että nuoret teki luonnoksen siitä pelilaudasta ja luonnokset pelikorteista ja ratkaisi, että miltä he haluaisivat se visuaalisesti näyttää. Voi tehdä esimerkiksi jonkunlaisen, pyytää nuoria kokoamaan moodboardin, jossa on esimerkkikuvia, joista käy ilmi, minkä tyylisen visuaalisen ilmeen he haluaisivat siihen peliin, tehdä värikartan, minkälainen värimaailma pelissä tulee olemaan, ja muita ohjeistuksia siihen visuaaliseen ilmeeseen. Ja sitten ammattilainen, tällöinkin meidän oma silloinen graafikko, teki nuorten suunnitelmien pohjalta sitten sen lopullisen pelin visuaalisen ilmeen. Sitten meillä tietysti paljon osallistuu näihin projekteihin sellaisia nuoria, joilla ei ole kokemusta minkäänlaista pelien kehittämisestä, niin mä oon käyttänyt hyvänä ratkaisuna sitä, että lähdetään tutkimaan pelejä yhdessä ja miettimään, että mikä tämä peli varsinaisesti on, miten tämä toimii, miksi tämä on tehty tässä tällä tavalla ja miksi tässä pelissä on tehty tämmöisiä ratkaisuja kuin tässä on. Et lähdetään niin kuin yhdessä tavallaan tutustumaan. Tällöin ei välttämättä ohjaajalla tai asiantuntijalla itselläänkään tarvitse olla kokemusta peleistä ja pelikehittämisestä, jos se niin kuin tutkiva prosessi sisällytetään siihen pelin tekoprosessiin. Ja olisi tärkeää varmistaa, että vaikka kaikki nuorten ideoita ja mielipiteitä ei voida tietysti mitenkään sisällyttää siihen lopulliseen peliin, olisi tärkeää, että kaikki nuorten mielipiteet ja ideat tulisi kuulluksi ja että he saavat kuitenkin kokemuksen siitä kuulluksi tulemisesta. Ja silloinkin on tärkeää, että dokumentoida kaikki ideat ja mielipiteet, että nuorille vahvistetaan oloa siitä, että heidän panos on arvokas ja että heidän idea oli arvokas ja sillä on merkitystä, vaikkei sitä käytettäisikään konkreettisesti siinä pelissä. Ja se voi ihan todella olla myöhemmässä pelikehittämisvaiheessa myös hyödyllistä, että ne kaikki varhaiset ideatkin on huolella dokumentoitu, ihan kaikki ideat ja ajatukset. Koska koskaan ei tiedä, milloin jossain myöhäisemmässä vaiheessa todetaan, että joku juttu ei toiminutkaan tai että tarvitaan lisää ideoita, niin aina pystyy palaamaan askelia taaksepäin sinne aikaisempaan kehittämisvaiheeseen ja nuorten ideat voikin tulla vielä myöhemmin hyödyllisiksi. Päätöksentekemistäkin voidaan toteuttaa monella tapaa siinä prosessissa. Onkin hyvä ehkä miettiä, että mitä päätöksiä voidaan tehdä pienryhmissä. Onko jotain päätöksiä, mitä ne osallistuvat nuoret voi tehdä itsenäisesti?
Ja mitkä on sellaisia asioita, mihin olisi osallistettava koko ryhmää ja mitä menetelmiä siihen käytetään? Esimerkiksi, että onko se niin kuin äänestäminen eri vaihtoehdoista, joita nuoret on ideoinut, vai mikä keino? Ja hyvä olisi kyllä niin kuin ymmärtää nuoria myös siitä ja kertoa avoimesti, että mitkä on ne päätökset, mitä ammattilainen tekee. Eli esimerkiksi tämän lautapelin kehittämisprosessissa me kerroin, että työpajapäivien tai pelikehittämistapaamisten välillä tein jonkunlaisen ratkaisun. Päätin, että nyt otetaan peliin tämmöinen mekaniikka, mutta jätetään tämä mekaniikka pois. Ja kerroin ja perustelin, että miksi mä tein tämmöisen ratkaisun ja miksi mä en nyt osallistanut siihen koko ryhmään. Niin se tavallaan avoimuus siinä, että milloin sä teet itsenäisesti ratkaisuja ja rupeat ottamaan vähän diktatuuria siitä prosessista ja mihin se perustuu ja miksi. Ja ymmärryttää nuoria niistä, että sit kun tarvii tehdä jotakin radikaaleja muutoksia siinä prosessissa, niin varsinkin jos nuoret on jo siihen omaan ideaansa tosi rakastuneita, niin kertoa, että minkä takia niitä muutoksia tämmöisissä prosesseissa silloin tällöin täytyy tehdä ja jotenkin myöskin tukea heitä hyväksymään sitä, että joskus muutos on tarpeen, jos se on sen koko projektin etu. Mun täytyy lukea noita Lassin kommentteja ja kohta mä aivan sata varma, että mä oon lukenut jotakin Lassin edesottamuksia erinäisissä vaiheissa, niin kun oon perehtynyt näihin pelien yhteiskehittämiseen ja peliprojektien vetämiseen. Sitten on osallistavaa pelikehittämisprosessiin. Tavoitteiden määrittely on ainakin tosi keskinäinen osa sitä pelisuunnitteluprosessia. Ja tavoitteet kannattaa määritellä mahdollisuuksien mukaan myös yhdessä niiden osallistujien tai kohderyhmän, eli meidän tapauksessa niiden nuorten kanssa. Ja varmistaa, että hekin saa selkeän käsityksen siitä prosessista, jotta he sitoutuisivat siihen paremmin. Ja tavoitteet tulisi kirjata selkeästi sillä tavalla, että kaikki osallistujat voi ne ymmärtää. Ja realististen tavoitteiden asettaminen on tärkeää, että se motivaatio pysyy korkeana. Ja että tavoitteiden saavuttaminen on jokseenkin mahdollista. Mä en tiedä, kuka meistä haluaisi lähteä toteuttamaan semmoista toimintasuunnitelmaa ensi vuonna, jossa ne tavoitteet on niin pilvissä, että kukaan ei meistä niitä pysty saavuttamaan. Ja myöskin tärkeää kertoa, että miten niiden tavoitteiden toteutumista seurataan. Ja tietysti juhlistaa kaikkia välitavoitteita, jotenkin tiedostaa, että mihin asti ollaan jo tultu ja tehdä sitä näkyväksi. Pelisuunnittelu voi sisältää tosi monenlaisia vaiheita, mutta sen kokonaisuuden hahmottaminen ja valmiiseen peliin tähtääminen motivoi sitä projektiin ryhmän jäseniä ja auttaa rakentamaan yhteistä perspektiiviä siitä, mihin tähdätään. Ja prototyyppitestaaminen on tosi hyvä tapa vahvistaa tunnetta siitä, että projekti ihan oikeasti etenee, että tästä joskus tulee vielä valmis pelattava peli, joka johtaa valmiiseen lopputulokseen. Lisäksi voi olla myös tosi hyödyllistä määritellä, että mitä siihen peliin ei tule, mikä antaa vähän niin kuin semmoista raameja, selkeyttä ja hallittavuutta. Ja auttaa niitä osallistuvia nuoriakin keskittymään olennaisiin asioihin. Se on, jos maailma on täysin avoin ja voi tehdä mitä tahansa, niin se voi myöskin vähän lamauttaa ja viedä fokusta siitä toiminnasta. Tämä on just se kaikista hauskin vaihe, tämä ideointi ja konseptin kehittäminen, mutta sen sijaan, että se olisi ainoastaan niin kuin se kivoin vaihe, mihin osallistaa nuoret, että heillä olisi mahdollisimman hauskaa osallistua peliprojektiin, niin se on myöskin niin kuin todella tärkeää, että he osallistuvat siihen konseptointiin, vaikka se sisällön ja yksityiskohtien tuottaminen esimerkiksi jäiskin ammattilaisten vastuulle, koska se pelikonsepti on sen koko pelin ydin ja pihvi, ja se, minkä niin kuin varaan kaikki se kokonaisuus lähtee rakentumaan, niin jos niitä nuorten ideoita ei saada juurrutettua ja jo sinne konseptiin vahvasti, ja jos se konsepti ei rakennu niille nuorten ideoille, niin ne on, niin kuin tulee myöhemmissä vaiheessa olemaan vähän päälle liimattuja, eikä se niin kuin nuorten omistajuus sitä kokonaisuudesta tule olleen kovin vahva. Ja nuorelle tulisi antaa sitten myöskin tilaa ja vapautta luoville ideoille, että vaikka ne raamit on hyviä, niin ne liian tiukat raamit voi tukahduttaa kiinnostuksen ja innostuksen siihen pelin suunnitteluun. Ja meidän ammattilaisten tehtävänä on
meidän vastuulla on fasilitoida sitä prosessia ja tukea nuoria niiden ideoiden jäsentelemisessä ja valintojen tekemisessä. Se on myöskin niin kuin tosi opettavainen prosessi ja opettavainen hetki. Monilla varmasti on niin kuin kipuillaan sekä niin kuin omassa elämässä että työssä sen kanssa, että valintojen tekeminen on aivan todella vaikeaa. Niin tämmöinen niin kuin, tämmöisen projektin osallistuminen voi opettaa sitä niin kuin valintojen tekemisen prosessia ja varsinkin yhdessä valintojen tekemistä tosi hyvin. Joo, ja pelianalyysit on semmoisia työkaluja, mitä me ollaan käytetty monta kertaa, että jos lähdetään kehittämään jotain uutta asiaa, esimerkiksi pelahankkeen pelisuunnittelutyöpajoissa, kun lähdettiin tekemään lautapeliä, kaikilla oli joku käsitys siitä, mitä lautapelit on, tai oli joskus pelannut jotakin lautapeliä, mutta siitä, että minkälaisia erilaisia genrejä on, mitä eri mekaniikkoja on, niin me lähdettiin liikenteeseen siitä, että tässäkin niin kuin tutkivalla otteella lähdettiin tekemään. Mulla on aika tarkat tavallaan kriteerit siihen, että mitä me analysoidaan sieltä peleistä. Et lähdettiin kirjaamaan esimerkiksi auki, että nuoret testasivat ja pelasivat itse erilaisia lautapelejä. Ja lähti kirjoittamaan, että minkälainen teema siinä pelissä on, ja mikä sen pelin aihe on. Ja millä tavalla se peli käsittelee tätä teemaa ja miksi, mitä näkökulmia se tuo esiin. Ja sitten ihan niitä mekaniikkoja, mitkä on sen pelin ydinmekaniikat, mitä lisämekaniikkoja siinä on. Miksi se peli toimii näin, minkälaisen kokemuksen se jättää. Onko siinä jotain, mikä ei heidän mielestä toimi ja miksi. Et tehtiin aika niin kuin tarkatkin analyysit. Mutta sen perusteella nuoret saivat tosi paljon paremmin niin kuin vahvemman kuvan siitä, että mitä he haluavat heidän omaan peliin ja mitä jätetään pois. Mikä heidän mielestään on kiva liikkumismekaniikka. Onko nopan heittoa, eikö se ole nopan heittoa. Miten paljon sattumanvaraisuutta kannattaisi olla. Me hyödynnetään näissä meidän NA-pelilabraprosesseissa aina tämmöisiä luovia vuorovaikutteisia ideointimenetelmiä, jotka auttaa poistamaan semmoisia ajattelun esteitä ja tuomaan esiin ne kaikista luovimmat ideat, joita voidaan sitten viedä eteenpäin hyvässä vuorovaikutuksessa muiden kanssa. Eli olennainen osa tätä meidän niin kuin pelien yhteiskehittämismallia on tämä niin kuin erilaisten luovien harjoitteiden hyödyntäminen ja nimenomaan sille ryhmälle, jonka kanssa kehitän, niin heille sopivien harjoitteiden hyödyntäminen. Katsotaan myöskin ja kuulostellaan vähän, minkälainen se porukka on, joiden kanssa kehitetään ja siltä pohjalta lähdetään niitä menetelmiä valitsemaan. Ja mä koen, että tarinoiden käyttö on tosi tuttu ja helppo lähestymistapa, mikä voi olla niin kuin paljon erilaisia pelimekaniikkojen ajattelua tutumpi, kun me kaikki niin kuin tunnetaan tarinat, ja tarinat on jotenkin meille niin kuin, tuttu ilmaisu ja kulttuurin muoto, niin niiden kautta voi olla jopa niin kuin helpompi lähteä lähestymään niitä pelimekaniikkojen suunnittelemista. Ja voi olla helpompi tarinan kautta myöskin hahmottaa, että miten ne pelimekaniikat toimii ja tukee sitä niin kuin pelin aiheen tai teeman käsittelyä. Ja jopa yksinkertaisellekin lautapelille voi kirjoittaa jonkunlaisen pääpiirteisen tarinan, että mikä tekee pelistä kiinnostavaa ja sitten helpommin ymmärrettävä niille kehittäjä nuorille kanssa. Ja ne tarinat voi auttaa osallistujia samaistumaan paremmin siihen peliin ja sen maailmaan, vaikkei se niin kuin välttämättä lähtökohtaisesti ihan kauhean rikas olisikaan, mutta se voi tehdä siitä suunnitteluprosessista helpomman lähestyä. Joo. Ihan minuutissa vielä, niin prototyyppitestaaminen on sellainen, mihin meillä nuoret kanssa vahvasti osallistuu, että vaikka me ammattilaiset vedettäisikin se varsinainen prototyyppitestaaminen, johon monesti osallistuu siis muut nuoret kuin ne peliä kehittäneet, vaan sen pelin kohderyhmään kuuluvat nuoret, niin nuoret kyllä niin kuin osallistuu siihen prototyypin valmisteluun ja ideointiin, että mitä tulee ensimmäiseen prototyyppiin, mitä siinä testauksessa testataan. Nuoret voi itse myöskin asettaa ne tavoitteet sille testaamiselle, että mitä tässä ensimmäisen prototyypin aikana testataan, ja me myöskin arvioidaan niitä testituloksia usein nuorten kanssa yhdessä. Tuota lautapeliäkin, kun testattiin eri prototyyppejä siitä pelaa-hankkeessa kehitetystä Hopika-lautapelistä,
niin me nuorten kanssa yhdessä sitten arvioitiin, käytiin läpi niitä pelailtuja palautteita ja mitä havaintoja meidän kehittäjä nuoret oli itse tehnyt siinä testauksen aikana ja yhdessä suunniteltiin ja mietittiin, että kuinka tätä pitäisi sitten kehittää eteenpäin. Tässä oli vielä muutamia kuvia tuosta pelaahankkeen. Tuolla oli, kun siellä ensimmäisissä kuvissa oli niin kuin valmiista lautapelistä, niin tässä on ihan ensimmäisistä prototyypeistä ja totta kai digitaalisesta prototyypistä, koska mehän tehtiin tätä kaikista pahimpaan korona-aikaan ja jossakin kohtaa jouduttiin siirtymään turvaväleihin ja siirtämään lautapeliprototyyppi digialustalle ja testaamaan siellä. Tässä multakin vielä yhteystiedot. Toivottavasti saitte jotain kiinnostavia näkökulmia ja ajatuksia tästä, mikäli on mitään kysyttävää tai haluaisitte meidän kanssa jonkinlaista yhteistyötä tehdä, jos haluaisitte lähteä toteuttamaan jotain omaa peliprojektia. Me esimerkiksi tässä äsken esitellyssä, kun Mira ja Matti kertoi tästä Pelastakaa lasten Rad Escape-pakopelistä, niin me vierailtiin heidän hankkeessaan ihan vaan vetämässä heidän ammattilaisiin tämmöinen pelilapraprosessi, missä me fasilitoitiin heille pelilapra, ja sitten he ideoivat ja kehittivät sen varsinaisen pelin. Niin kaikenlaista yhteistyötä ja apua voidaan tarjota tämmöisiin tilanteisiin.